haluan nyt esitellä teille nämä 3 kohtausta. Ja meillä on Downtown 1. Tää on oviavauksen kohtaus. Samanlainen kuin City 1. Kuitenkin tässä on näkökulman vaihto, joka toimii virtuaalitodellisuudessa. Haluan korostaa, että tässä tilanteessa, eli Viton tietokoneen kanssa, jota minulla ei nyt ole, ei ole Oculus Riftia. Oculus Ritan paljastui, ei mitään virtuaalitodellisuuslasit, siksi syvyysvaihtoa ei voi näyttää tässä laitteessa. Mutta normaalisti suullisella laukaisijalla on persoonallisuus näytettäväksi täällä, kuten perspektiivi. Nämän näkökulmasta kuljettajan näkökulma näyttää, joten näemme täällä tulosnäytön, että olemme grillanneet tässä ajoneuvossa. Kun henkilö avasi myllyn, täällä meillä on toistopainike, joka, kuten sanottu, normaalisti kouluttaa ja sitten näyttää kuljettajan näkökulman. Ja täällä näytetään toistossa, miten se käyttäytyy, kun avaat oven rullakaihtimella. Tämä tarkoittaa, että nojaat oikealla kädelläsi oven puolelle ja oveen, ei normaalisti vasemmalla kädellä, mutta oikealla kädellä. Tällä tavalla saa enemmän kontrollia liikenteen päättymisestä. Ihmiset katsovat automaattisesti taaksepäin, koska he kääntyvät hieman ylävartalolla oikealla kädellä. Näkee, mitä takana tapahtuu. Ja vieressä lähestyvät pyöräilijät tunnistaa, havaita. Sitten menen takaisin valikkoon ja näytän täällä toisen kohtauksen myös jälleen näkökulman vaihdolla, jonka voin näyttää tässä versiossa. Ja kyse on siitä, että meillä on omistaa kuorma-auton, joka ei tunne tätä kaupunkia. Tässä kaupungissa ei tunne. Ja sitten se yhdistetään jalankulkutiet. Siellä tulee olemaan jalankulkija, joka haluaa päästää kuorma-auton läpi. Kuorma-auto haluaa myös melkein päästää jalankulkijan läpi. Se tarkoittaa, että se seisoo hetken paikallaan ja kommunikoi jalankulkijan kanssa. Näkee jalankulkijan täällä hyvin kevyesti punaisena, kun hän kuorma-auto tuo ja sanoo, että jatkamme matkaa. Nyt kuorma-auto jatkaa matkaansa ja kääntyy oikealle ilman signaalia, eli ilman vilkkua. Ja täällä voisi kokea koko asian uusinta näkökulmasta. Ja näkee, että se on täällä kuorma-auton kuljettajalle on vaikeaa, koska hän on häiriintynyt punapaitaisen henkilön kautta. Ja pyöräilijän näkeminen on vain huonoa. Kolmas kohtaus. Myös Dayplay-kohtaus. Tässä tulee olemaan niin, että ajoneuvo sytytyskirkkaasta pysäköintialueelta ajetaan taaksepäin ulos. Siksi me sytytämme kohtauksia. Ja vastaavasti sitten ajotestit ovat erittäin tärkeitä ja hyödyllisiä. Ajon pitäisi ehdottomasti mennä sisään. Pitäisikö kuljettajien keskittyä siihen? Se on vain heille, mitä tarkalleen on. Meillä on maa, jossa maa on suhteellisen nopea. Tämän vuoksi mahdollinen ajaminen